sitten meillä on täällä jotain herrasmiehiä. Mikrofoni on sitten tossa, että puhukaa lujaa siihen. Otetaan mikki tosta. Jotenkin. Poika, mikä sut sai tänne Korpiasaareen? No, oikeastaan siinä. On kyllä touhu. Tässä on vähän näköjään nämä mobiiliyhteydet täällä. Joo, se on. Onhan noin kiissapelät tietysti. Ihan. Hirveen uhanalaisia näitä uhanalaisia eläimiä, mitkä ei nyt suoranasti kosketossa, niin ootko sä miettinyt, miten sitä voisi niinku omilla valinnoilla niinku edistää sitä uhanaa? Nyt sä tosta lipu tänne, niin siinähän sillä menee osa. Tosta limupullosta muuten näitten... En mä tiedä, ei saa mene varmaan tuolla limupullosta. Ja varmaan 6,50. 8,8. 8,8. Siis niin kuin sämpylä ja limu 8,8. Hyvä kassa varmaan. On joo. Sitten naulatti kovasti, kun niitä oli lautasen loppu, ja täällä oli pasteja siinä kaaluttina keskellä. Joka pasteja maksoi 3,20. Jotain rahaa. Niin. Mites te ootteko mistä päin maailmaa? Helsingissä, Arabian rannasta. Arabian rannasta, joo. Käytte sitten useasti täällä, vai onko tää tälleen kerran vuodessa käydään ihmettelemässä? En kyllä ole pitkään. No joku te olette tässä kuitenkin... No ei tänne tuu. Oman kylän palveluita, niin ei ne kelpaa. Ei. Ehkä just sen takia. Niin. Tää on liian lähellä. Tää on niinku liian tyylisä tässä.